Ja oikein oikein mukavata tervehdystä sinulle. Tervehdys. No, oli miten oli. Tervetuloa, tulee jakson pari. Alright. Lähetään jatkaa. Tuot. Pitäisiköhän tuo käydä vaikka suihkusta, eikö? Jatketaan tosiaan ja yritetään miettiä. Pitäis varmaan se... On pari päivää. Pari päivää skipannut tossa odottaessa. Ja tota, ei oo puhelua tullu vielä, niin tota, mä veikkaan, että se on, työ on kyllä valmis jo, mutta se vaan ei oo vielä saanut aikaiseksi soittaa, kestää elantilan. Hei, katos, mehän saadaan tosta muuten samalla kun mennään, niin mehän voidaan vielä jokelle kiljaa. Herras siuna. Jotain järkevää, ehkä. Toivottavasti nyt ainakin. Kaikis mukana. Ei oo. Tää on empty. Kiljuma. Tää on tyhjä. Tuolla on tyhjä. Nyt pitäis olla kaikissa. Ja nyt tyhjä. Ei. Niin mut puuttuu kuitenkin vielä pari tötsä. Mä muistan, että mulla on niinku... maksimit. Maksimimäärä noita... tötsiä, mutta eipä mulla sit vissiin ollu. No. Ei mitään. Taas tota autoa vähän eteenpäin. Ei, nyt... turhaan mä noita. En jaksa tota noin. Ajella. Ui saamari mä säikäri. Ajella turhan päätön. Oi. Eihän tätä varten kyllä vuokrannettu meille tätä autoa, mutta mitäs väliä sillä on? Tää nyt kerran tässä samalla menee. Ja jos tosiaan hyvät säkeä käy, niin työ on valmis, vaikka ei olekaan vielä soittanut, niin sehän tarkoittaa sitä, että saadaan siitä sitten melkeinpä suoraan jatkaa katsastaa se satsuma. Se olisi ihan täydellistä. Mä nyt jotenkin vähän veikkaan, että tästä ei tuu munia eikä kärpäsiä, vai mitä se sanokaa se katsastus. Jotenkin sillä. Ei muuta kuin hoosi anna. Tänään on keskiviikko, mä mietin, että yrittäisikö yhdistää tähän samaa päivää, että kävis kattoo sen tuskin törmäyksen vai? Se lavatanssi keskiviikot ollu ja silloin se mahdollisuus onnistuu siinä. Törmäysyrityksessä. Itse samalla kun kerran mennään tonne, niin vois käydä kaupalla kattoo, onks toi pakun ido siellä. On tässä nyt, tässä on taas homma. Pari päivää venannut. Katsotaan mitä aikaiseksi saadaan. No, pari jaksoa on ollut vähän semmoista, että mä en ole ehkä niin tyytyväinen. Ollut vähän semmoisia, että voi oikein tiedä mitä tekisi. Taas toisaalta kun ei oikein halua jättää poiskaan mitään. Täällä voi tapahtua koko ajan jotain. Kannattaa pitää tuon autos päällä niin sanotusti aina kun pelaa. Aina kun se bussin kaatuminen, se oli vähän silleen, just fuck. Omituinen juttu. Edelleen se auto, mitä pitää jäädä kieli keskellä suuta. Tai kun lähtee lapasesta, niin on takula henki pois. Nyt kun mulla ei mitään vehjä. Ai... perjantai. Mun piti ottaa mopo mukaan. Koska jos se paku on tuolla nyt, niin
Olisi hyvä jättää edes joku kulkuneuvos sinne, että jos henki lähtee. No. Ensi kerralla sitten. Viedään nyt noin kiljut ensin ja vedetään siitä kaupalle ja katsotaan samalla toi Satsuman tokse siinä. Ja... tai sitten, jos vaihdetaan autoa. Jos työ on valmis, niin vaihdetaan autoa ja mennään. Tai no, katsotaan, mitä tässä nyt kikkaillaan. Pidetään hullua jännityksessä. Jänskättää kyllä itteenikin vähän kaikki, että onko mä nyt osannut tehdä tätä niin kuin kuuluu. Pidin itteeni jonkun tyyppisenä, en nyt ehkä proona, mutta hyvänä pelaajana tämän pelikassa joskus kauan sitten, mutta tänä päivänä se on vähän niin ja näin. Miskä sitä itseänsä luokitteliksi. En mä niinku aloittelijaa oo, mutta en mä enää niinku oikein hyväkään. Mä jotain sieltä väliltä. Noin niinku itseä panettelematta niin minnekään korkeammille leveleille. Yhdessä kohtaa, kun tätä tuli pelattua siis ihan oikeesti hullun lailla. Väitän, että oli ihan hyvä pelaama. Plus sehän voitin klapaa vaikka kuinka monta kertaa. Joten ehkä mä olin jopa pro jostain kohtaa. Se on aina meritti. Se voittaa klapaa. Niin, kiljusia. Ei munapää, voisit vähän levetää tota sun tietäs. Vähän helvetikseen ja ahas. Siihen se jäi tuijottaa. Niin, poika. Kattous nyt. Minkälaiset kirjoitus on poika tehnyt? Herkele minä en sano. Aivan helvetin hyvää kirjoa, hei. Lauttaa. Aivan tälleen kirjoa. Kyllä, näkyykö revontulia päässä? Mitäs näkyy? Tällainen resepti. Oi saatana, siellä se paisku on menevä. Ihan loistava. Toi äänimaailma on just semmonen, mistä mä tykkään. Tossa on sitä mun mielestä parasta Rojola. Tää mä en tiedä, kuka ton on ikinä tohon kikkailuun, mutta Rojola se varmaan viime kädessä on hyväksynyt. Tossa on hyvä huumori. Tossa mä tykkään. Nyt on rahatilanne vähän parempi. Ei nyt mitenkään hurjasti, mutta sen verran, että jotta. No. Potkas noi hevoset tuonne takapyörille. Ja lähti. Juna taas mennä jo äsken. Ei pitäisi olla siitä vaaraa. Okei, nyt siis suurella jännityksellä odotellaan, että onko se yksi peräkammarin poika saanut sen auton tuherrettua. Pyytä olisi
Joo. Hyvältä näytös. Reps. Ei hyvältä näytös. Näyttäähän. Jumalauta. No terve, terve! Mikä on? Pojalla mielessä! Pooka, hei. Kyllä toi aika hirveetä skeidaa on, kun mä katon tätä sun rusinapullaas tässä, mutta... jos me tietyn hinnasta sovitaan, niin ehkä me saadaan tästä... No, sanotaan rusinaton pulla. Rusinaton. Joo. Okei. Okay. Meillä pitäisi olla kaikki niinku valmista siihen katsastukseen. Jos nyt väärässä on, nyt pitäisi olla kaikki. Vaihdetaan bensat tankkiin ja vaihdetaan renkaat. Tässä alkuun. Heti kun lyö auton päälle, kuuluu mani. Bensa palaa poikki. Mani. Taitaa kyllä enemmän olla tää paska kikoti, kun lyö käynti. Alright. Ei se pitää ruveta kitkuttaa tätä renkaita. Kyllä harmonta haju, miten tää toimii. Päin ainakin. Yh. Ja. Miten tää toimi? Se on. Mitä tää toimii? Mulla on oikeesti harmanta helvetin haju. Ui saatana. Jaa. Se on nyt sit sillä viisiä, että se tunkki on nyt sit siellä, voi perkele. Voi iskä ja, hei, mutta onhan tässä tää. Joko tätä käyttää? Tässä on. Ei tää hätä olekaan tän näkönä. Ei tää hätä ehkä olekaan tän. Se on tietysti ihan eri juttu, että onks meillä toi... Noin. Työkalut mukana. Tietääkseni kyllä ne otin tänne, mutta... On. Meinas tulla jo pienoinen hätä. Pitää käydä muistaa, käydä hakee toi tunkki tuolta. Ei se nyt sinänsä varmaan niin merkitystä oo, mutta... Anyways. Älä pa. Vaarallisia tämmöset vihkeet, kun en oo. Et hyppiä, mitä et ole. Tuottavan näköistä. Alright. Ensi jaksossa vaihdetaan renkaat, käydään katsastaa vehje ja käydään hakee leimat ja käydään kiusasta suskiin. Tai Jani ja pikemminkin. Eiku ei se ole Jani. No on se Jani ja suski molemmat. Käydään niitä kiusaa ja
Ja pitää laittaa tilausta vetää ne plyysisisustuksille ja... Ryhryy. On tässä yhtä sun toista. Mutta nyt, minä kiitän ja kuittaan. Nähdään ensi videolla. Muista katsoa Instagramin Disco ja Twitchi. Kaikesta löytyy kaikkea kivaa, niin tuu kattelee. Nähdään ensi videossa. Kiitos ja moi.